Hei, olen Pirjo Nevalainen Juuvasta, Pohjois-Karjalasta. Olemme mieheni Eeron kotitilalla. Tilalla on tehty sukupolvenvaihdus 1990. Tuolla navetassa oli 14 lehmää. Nyt meillä on 2013 valmistunut robottipihatto, jossa lypsää lely A4. Lehmiä on noin 74 tällä hetkellä. Suurin osa nuorkarjasta on vielä vanhoissa tiloissa. Uudessa navetassa on vain poikimakarsina ja vasikka osasto juottovasikoille. Peltoa tilalla on tällä hetkellä noin 90 hehtaaria ja metsää 60. Meillä on kaksi poikaa, joista nuorempi varsinkin on hyvin kiinnostunut jatkamaan tilanpitoa. Toivon tulevaisuudelta sitä, että myös täällä Itä-Suomessa olisi kannattavaa tuottaa maitoa ja viljellä maata kannattavasti. EU:n tulisi hillitä maidon tuotantoa markkinoilla. Hintaa ei saada nousemaan missään maassa, jos kasvua ei hillitä jonkunlaisilla toimilla EU:n puolesta. Aion itse äänestää EU-vaaleissa. Äänestä sinäkin.